Moikka! Tänään pelataan Growtopiaa ja mulla on kaveri. Sano moi. Moi. No niin, eli se ehkä donaa mulle jotain kakkaa paskaa. No niin. Heti lakas. Niin vittu. No niin. Eli se on tossa. Tämmökin on reilstone ja reilstone. Ei oikein toimi tosta. Niin, täällä on mun kaveri ja... Oota. Hetkinen. Älä nyt itke. Älä itke siellä. Sä voisit päästä mut. Päästä mut! Okei. Noniin. Trade. Eli donaat sä mulle jotain? Trade. Annapa vaikka jotain. Mä näytän. Telkkari vai? Mä annan sulle sen. Telkkari. Jotain pientä. Tuu. OMG! Tosta. Aika hyvä. Tää! Väärin. No. Onko sit hyvä? Katsotaan. OK. Vai? Sulle vähän ilmestäkään. Sano moikka. Moi! Moikka, Tube. Moikka YouTube ja... Eiks nyt? Moikka. Sano moi. Moi!